ilta kun lampu sammuu ja saapuu oikea yö, niin nukkumaan. Miksi mä ylipäätään tänne tulinkaan? Minulla on ilmoitusasia. Mua epäillään huumeiden hallussapidosta ja välittämisestä. Mutta älä sä kuitenkaan rupea noihin hommiin. No hetken vielä vauvan kanssa, kun siihen on vielä mahdollisuus. No sähän puhut niin kuin et näkis vauvaa enää ollenkaan. Näin se muuta kuin aamulla menee pari kerrosta tonne ylemmäksi. Kuule Isabella on niin ailahtelevainen, että yksi päähänpisto vain ja me ei nähdä vauvaa enää koskaan. Mähän on tavallinen sämpylä. Rakastavampaa paskaa ei olisi kyllä vauva voinut itselleen toivoa. Helena mummi ei jäänyt kenenkään satuttaa pikku linnunpoikaa. Mä en usko sua. Sitä paitsi siitä on myynti-ilmoitus netissä. Munhan tämä asunto on. Saatu pitää pikkunen vielä tämän päivän. Älä huoli. Isabella käy taas töissä. Ei se vaipparallia kauan kestä. Saat nähdä huomenna tuo pikku Kristo. Meillä on hoidossa taas. Voihan se olla. Huomenta. Huomenta. Seppo töihin menossa. Joo. Ja sitten viedään tää pikku persuksiin takaisin. Anteeksi vielä kerran sitä eilisestä. Mutta eikö tätä asiaa voisi jo selvittää? Helena, ihan syystä sä meitä läksytit. Mä tiedän ihan tarkkaan, miltä susta eilen tuntui. Lapsen menettäminen. Se on parasta, mitä ihmiselle voi sattua. Sootta, mä enää teille vihottelen. Mun täytyy mennä. Eihän mä nyt ois lyönyt ketään. Kyllä meidän täytyy soittaa poliisille.